management of industrial wastewaters is still a problem in Baltic Sea region. An industrial company can clean its wastewater by itself, or after pre-treatment, discharge it to a municipal wastewater treatment plant. The aim of Project BEST is to ensure efficient co-treatment of industrial and household wastewaters at municipal wastewater treatment plants. Tänne Viikinmäkeen tulee myös teollisuusjätevesiä. Miten ne poikkeaa talousjätevesistä? Teollisuusjätevesissä voi olla liikaa orgaanista kuormaa, kiintoainetta, rasvaa tai sitten haitallisia ja vaarallisia aineita. Aivan. No millaisia häiriöitä tai ongelmia tällaiset poikkeavat jätevedet voi aiheuttaa kunnalliselle puhdistamolle? No ne voi aiheuttaa tämmöisen työturvallisuusriskin meidän vesihuoltolaitoksen henkilökunnalle, viemäriverkossa tai jätevesipumppaamolla. Sitten ne voi myös vaurioittaa viemäriverkon rakenteita tai sitten aiheuttaa häiriön täällä jäteveden puhdistuksessa, puhdistusprosessissa. Tai sitten aineet voi kertyä lietteeseen. Ja sitten myöskin jotkut vaikeasti hajoavat yhdisteet voi kulkeutua puhdistamon läpi tuonne vesistöön ja kertyä siellä vesieliöihin. One of the most important ways of making sure that municipal treatment plants can handle industrial wastewater is to agree on sufficient pretreatment of industrial wastewater before discharging it to the municipal treatment plant. Sufficient means that the quality of industrial wastewater should be comparable to household wastewater. In cooperation with stakeholders from Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Russia, and Poland, Project BEST has been assessing the current industrial wastewater management situation in the Baltic Sea region and trying to identify challenges and best practices. Tässä ollaan huomattu, että myös tämä yhteistyö on todella tärkeä ja BESTissä kehitellään tämmöisiä toimintatapamalleja, jotka tukisivat sitten ympäristölupaviranomaisen, kunnallisen puhdistamon ja teollisuuslaitoksen yhteistyötä. Et varsinkin näissä tilanteissa on tärkeää semmoinen säännöllinen yhteydenpito ja myöskin se, että teollisuuslaitos ja puhdistamo on niin kuin tietoinen molemmat toistensa prosesseista ja myöskin silloin puhdistamo pystyy reagoimaan, jos sieltä esimerkiksi tulisi sitten poikkeava päästö. Hankkeessa on ollut ilahduttavaa huomata, että on kuitenkin olemassa tämmöisiä vastuullisia yrityksiä, jotka hoitaa asiansa hyvin eikä aiheuta ongelmia kunnalliselle puhdistamolle. Ja mä uskon, että Itämerikin voi paremmin, jos Itämeren alueella useampi teollisuuslaitos pyrkisi tämmöiseen samantapaiseen toimintaan.